Moikka moi, minä täällä taas ja videoita taas tulolla. Kun tulee se vlogisarja, mistä mä puhunutkin, 20-mittainen. Ja sen ensimmäinen kohta alkaa vasta sitten niinku juhannuksen jälkeen, alkaa se sarja, alkaa valmiina. Ja plus, me käyn tilata kanavaa, koska tulee enemmän videoita vielä, tuplasti enemmän tulossa teille lähiaikoina. Se sarja, sitä ei enää tehdä, koska tiedätte viime videosta, niin en vielä toistaa sitä teille. Muuten mä tulen tekemään kanssa teille historiasarjaa, paluutta taas. Juhuu! Teillä sitten uusi versio, mä kerron mikä se on. Sitten jossain kohtaa tulee semmonen tarinajuttu. Nyt tehdään tämmöisiä sarjoja tänne pikkuhiljaa, sitten ensi vuonna palaa musiikkia taas pariin hiihtoloman jälkeen. Niin. Palaillaan silloin juhluksen jälkeen sarjan parissa ja se on moikka ja tulee muutenkin tuot pihalta muuten video silloin. Se on moikka. Moi.